I tell you, we kill them all. Anna mun pitää. Natsikuritaru täytyy oikeakylkisellä lievää vasten kyykyssä, ei saa olla. Toista. Kuri tero täytyy oikeakylkisellä lievää vasten kyykyssä, ei saa olla. Kyri. Yksi on salaris. Juu, avanne. Kun mä annan luvan ja selliövet aukee, niin tuutte tohon sellialueella olevan mustan neljän päälle, joka on ympäröity pinkillä viivoilla. Ympäröity, kolmioitu. Saatte luvan, ja jos ette kerkeä siihen ennen kuin se on mennyt, niin kuolette. Menis jo. Anna kaupalle lupa antautua. Tää oli periaatteessa mahdoton tehtävä. Hei noin, muuten lähti karkuun. Jääty. Sun mikistä on mitään selvää. Moi Doke. Moi. Tappakaa se yksi vielä, niin kaikki on hyvin. Joo, kaikki jääty. Pöljät. Mä olin Nice. Frog Hunter. Anna viimeiselle Frogille. Hono. Se... Missä sä viimeinen muuten oot, Doke? Suutta halaa edelleen täällä mustas neljäs. Doke, missä... Doke, missä sä oot? Se on täällä mustas neljäs ylhäällä. Ylhäällä, joo. Joo. No joo, oot jäskunut LR. Aika ottaa LR 12... 20... Mitä sä ammuit, vammanen? Saatte viime sekunnilla.